Rahikkala Ponsselta terve. Tulevan vaihtokoneen esittelyaika. Ja malli on kyllä varmaan melko monelle mettäkoneen maailmassa työskentelevälle tuttu, eli Ponsse Buffalo. 15 tonnin kantavuudella oleva, nykypäivänä voi sanoa ylleiskoneeksi mettäkoneen maailmassa. Tämä yksilö vuosimallia 2015 ja ajotunnit on nyt joku 19 850 ja tulee olemaan noin vähän yli 20 000 sitten, kun kone vappautuu vaihtoon. Yhdessä tuurissa oleva kone ja uusi kone on tulossa tammikuun aikana, eli tämä on vielä näille lumille, jos mä en tee enää sulla pois nämä lumet, niin on tulossa tämä kone sitten vielä seuraavallekin käyttäjälle kovasti. Tammi-helmikuun vaihe on semmoinen todennäköinen vappautumishetki tälle koneelle. Siisti ulkoasu. Varsin kohtuukuntoiset rauat. Homma on siitä myöten ihan ok. Viimeiset 10 000 tuntia on enemmän tai vähemmän ajanut samaa kuskia. Ja on kyllä kone pysynyt minun mielestä ihan kohtuullisen siistinä. Siistinä tai hyvinkin siistinä tunteihinsa nähden. Katsotaan tuolta hytistä vielä, että miltä se näyttää sieltä. Etutelat on kovaksit. Ihan varsin kohtuukuntoiset. On sivulenkkiä ja on hokkia. Näillähän ajelee vielä pois poikkeen. Eturenkaat on kuluneet. Mutta ei ole niinku mitään niinku välitöntä tarvista ilmeisesti ryhtyä toimenpiteisiin. Runkolukko on tämän ikäluokan puhuvallassa aina niin tämä sylinterin runkolukko. Ja harva sitä on moittinut. Se on ihan hyvä keksintö tuo sylinterin runkolukko. Kuulemma tassaa kulukua kummasti. K90 kuormaa ja pilari yläpäätä viime kesänä meidän huollon toimesta on vahvisteltu. Nostopuomi vaikuttaisi ihan terveeltä. 10 metrin ulottumallahan tämä on tämä kuormaa ja jos on M-plussa, niin hydraaliletkut on piilossa tuolla jatkeen sisällä. Ja tuohon Ponssen maailmassa on jo vanha keksintö. Koneessa on paikallaan vaaka, mutta ei ole ollut käytössä, eli ei varmastikaan toimi. HSP:n kahamari käytetty. Ja näyttäisi, että kone on rasvaakin saanut. On myös keskusvoitelulla varustettu tämä kone. Takarungon mitta on 3,3 metriä, eli tuon se pitempi takarunko. Takarungon jatke on 1,5-metrinen vakiotakarungon jatke ja sitten liukupankko. Tarvittaessa pystyy ajamaan kahta nippua. Takatelija oli pari vuotta sitten rassattu, eli siellä ei pitäisi olla mitään vikkoa. Takarenkat on varmasti jossakin vaiheessa vaihdettu, kun nämä on vähemmän kuluneet kuin nuo eturenkaat, tai sitten ne on vaihdettu ristiin, mutta takarenkaat on minun mielestä niin käytettyyn koneeseen ihan kohtuukuntoiset. Takatelat on ATF-t Clarkilta ja eivät ole enää uudet, mutta eivät ole vielä loppukaan. Tämä kone on kapiammalla offsetilla, eli Buffalo ollessa kysseessä ja nolla offsetti vanteet, niin renkaista mitattuna koneen leveys on 2900 milliä. Eli siinä mielessä uskottava kone myös harvennuksille. Ei ole mikään mahdottoman leviä kone. Kuormatilan leveys on 275 ja sitten nuo levikkeet päälle. Eli se menee vähän yli 3 metrin sitten tuo kuormatilan leveys. Eli nuo 20 senttiä aina puolellansa tuo levikkeen leveys. Muistanko mä väärin, eikö 40 senttiä. No, mä laitan sen tuohon teksteihin, että mikä se on se oikeasti levitys. Kuormatilan koko on semmoisen 5,24 niin pinta-ala tuolla kuormatilalla.
vasemman takatelin etumennen rengas on TKT-merkkinen, mutta tuo ei tuossa varmasti hyvin kauan kyllä vielä kerennyt pyöriskelemään. Jotakin mannen rengas on sitten varmaan enemmän samaa sarjaa muiden nuttarenkaiden kanssa. Mutta ei, ole, niin kuin, ei tarkoita, että olisi loppuun, kun on missään nimessä. Ihan ennemminkin kohtuukuntoisen näköinen. Ketjutoppareilla vielä tämän ikäluokan pohjavalossa tuo. Rajoitin ketju. Nyt tuli luvattua, niin hytistä siistikone. Optillinen, optikutonen tietokone. Minivivut. Penkki oli kohtuullisen jäsäkän tuntunen minun mielestä. Ja oikein ehjän tuntunen hytti. Ei ole tupakoita. Mutta tässä jos kone vappautuu tammi-helmikuun vaihteessa viimeistään, tai niillä tietämillä, ja tuntuisi, että konetta olisi vielä seuraavallekin käyttäjälle. En muuta kuin ponssikone myyntiin yhteyttä ja konekaupalle, jos olisi Buffalon tarvista. Näkemiin.